69. 69. Требати, хтјети. Tarvita, haluta. Требам кревет. Minä tarvitsen sängyn. Хочу спавати. Minä haluan nukkua. Постоји ли овдје кревет? Onko täällä sänkyä? Требам лампу. Minä tarvitsen lampun. Хочу читати. Minä haluan lukea. Постоји ли овдје лампа? Onko täällä lamppua? Требам телефон. Minä tarvitsen puhelimen. Желим телефонирати. Minä haluan soittaa. Постоји ли овдје телефон? Onko täällä puhelinta? Требам камеру. Minä tarvitsen kameran. Хочу фотографирати. Minä haluan ottaa kuvia. Има ли овдје фотоапарат? Onko täällä kameraa? Требам рачунало. Minä tarvitsen tietokoneen. Хочу послати имейл. Minä haluan lähettää sähköpostia. Има ли овдје рачунало? Onko täällä tietokonetta? Требам кемиску. Minä tarvitsen kuulakärkikynän. Хочу нешто написати. Minä haluan kirjoittaa jotakin. Има ли овдје папир и кемиска оловка? Onko täällä paperia ja kuulakärkikynää?